Me työ- ja elinkeinoministeriössä sekä hallinnonalamme virastoissa ja yhtiössä luomme edellytyksiä kestävälle kasvulle. Kasvun on oltava kestävää niin taloudellisesti, sosiaalisesti kuin ekologisestikin. Tavoitteenamme on, että elinkeinoelämä uudistuu ja alueiden elinvoima vahvistuu. Työllisyys kasvaa ja osaavan työvoiman saatavuus paranee. Puhtaat investoinnit teknologiaan edistävät ilmastotavoitteiden saavuttamista. Toimimme avoimesti, vastuullisesti ja vaikuttavasti. Ratkaisut suuriin haasteisiin ovat harvoin yhden ministeriön käsissä. Tarvitsemme yhteistyötä niin hallinnonalan sisällä kuin sidosryhmiemme kanssa. Yhdessä voimme löytää uusia innovatiivisia ratkaisuja, joilla luomme edellytyksiä kestävälle kasvulle.